Tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä videolla mietitään, että mitäs hittoa tässä nyt oikein tapahtuikaan. Eli varmaan niin kuin näette tuosta otsikosta, ja jos teillä on ilmoitukset päällä ollut mun kanavalla, niin joku on saattanut nähdä, että mun kanava lähetti jotain ihme livei tiistaina. Mun kanava siis hakkeroitiin. Mä en oikeastaan tiedä täysin miten, mulla ei ole sataprosenttista varmuutta siitä, mutta mulla on jotain teorioita, että mitä tää on saattanut tapahtua. Puh, joo, eikä siinä, siis mennään ihmeestä aiheen pariin suoraan. Oli tiistai-ilta, kello 19.40 ehkä. Mä olin himas, chillaamas, jengi varmaan kuulee, että mun ääni on vähän painuksista, mä oon ollut kipeänä ja mä olin kuumees tosiaan vielä silloin. Sitten mä sain mun puhelimeen ilmoituksen, sit mä katsoin sen niin muutaman minuutin päästä, siinä on joku Google-tili Ilmoitus. Ja siinä lukee, yritätkö kirjautua sisään, sit tossa on mun kanava sähköpostiosoite, kanava tietenkin kuva, laite Windows NT 10.0, ei mitään hajuu, okei, okay. lähellä paikkaa viro aika äsken. Mä en yritä kirjautua mun tilille sisään. Tästä menee muutama minuutti. Ja mä siis niinku pähkäilen tätä asiaa, että mikä tää niinku juttu nyt on. Mä menen mun YouTube Studio puhelimella. Siellä ei ole mitään. Niinku ei mitään sellaista, että mistä pitäisi olla huolissaan. Sit mun puhelimeen tulee puhelu. Nexus nimiseltä jäbält. Mä vastaan. Se sanoo, joo, että mikä toi striimi sun kanavalla on. Ja sit mä oon, mitä? Mikä striimi? Ja sit mä huomaan, että keinaan soittaa Molly Brosista. Mä oon tietenkin sillä vähän shokissa. Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Mä niinku... Mä katkaisen sen, mä vastaan Keinaanille ja se sanoi, joo äijä sun kanava on häkätty. Ja mä olin saman tien, että joo, Mä oon siis kattanut, että Suomessa jengin kanavia hakkeroidaan ja ulkomailla. Ja siinä aletaan lähettää jotain dogecoin liveä tai jotain, missä joku Elon Musk tai jotain muuta tällaista niinku vastaavaa. Tai sitten jotain kuin niinku ihan just imus, niin niillä striimattiin aikuisviihdettä niiden kanavalle, koska se yritettiin saada alas, koska ne ei maksanut jotain kiristysvaatimusta tälle ö, hakkeroijalle. Ni, niin mulla tuli kaikki kauhukuvat siinä vaiheessa silleen boom, ja tiedättekö te, kun tapahtuu jotain sellaista, mitä te ette todellakaan odota, että tapahtuu, niin teidän syke vaan nousee, teidän kädet alkaa tärisee, hikoo. Ja niinku mulla tuli vähän sellainen, mitä mä sanoisin, sellainen shokki päälle, että mitä hittoa, mitä nyt tapahtuu. Mä menen mun kanavalle, youtube studio mä näen, että siinä on striimi. Joku, taas mulla on se screenshotti siitä. Katso livenä nyt Mauton Elon Musk Bitcoin and Ethereum Merge Incoming. Niin siis silleen, että mä luulin, että toi on joku läppä. Mulla tuli kaikki sellaisia kuvia päälle, että mitä tässä on voinut tapahtua. Sitten Nova laittaa viesti, Whatsappissa sut hakkeroitu. Make laittaa mun friendi viestin, sut häkättiin. Ja siinä samalla mulla tulee ilmoituksia puhelimeen, sä, ja mä oon YouTube Studios, koko ajan vaan bling bling, jengi yrittää soittaa, mä vaan painan punas, koska mä yritän päästä sieltä katkaseen sen striimin. Mä oon YouTube Studios, mä katkaisen sen striimin, samalla sekunnilla kun mä katkaisen sen, lähtee uusi striimi päällä. Ja tässä vaiheessa mä oon silleen, että Hold up. Niillä on mun kanava hallinnas ja todennäköisesti niillä on mun tietokone hallinnassa. Mulla on kahdella tietokoneella kirjauduttu mun YouTubeen. toisessa mä yleensä kirjaudun vielä ulos täällä työkoneella. Mä kirjaudun silleen ulos. Öö, Mutta mä en muista, oliko mä kirjautunut ulos, koska mä oon ollut käynyt toimistolla hetkeen. Niin mulla on himas MacBooki millä mä oon kirjautunut myös tälle äh, mun YouTube-käyttäjälle. Niin mä otan mun MacBookin, mä vedän sen auki ja mä rukoilen Jumalaa, please, anna tässä olla latausta. Avaan saman tien Safarin siitä, mä menen mun YouTube-kanavan, siellä on streamit päällä, mä menen asetuksiin, mä vaihdan mun Google-tilin salasanan, joka on yhdistetty mun YouTube-tiliin. Sen jälkeen mä varmistan, että mun YouTube-tilit salasana on vaihdettu, ok. Sen jälkeen mä vast menin ja löysin striimin kiinni, koska mä ajattelin, että jos mä en tee näitä, niin ne lyö sen striimin uudestaan päälle. Sitten mä hyppään kärryyn, lähden toimistolle, joka on tässä noin viiden minuutin ajomatka päässä. Ja mä soitan Novalle. Se on kans ihan hädäs, että toivottavasti sen niin kuin kanavalle ei ole päästy. Mä tuun tänne ja mun kone on päällä, mikä oli outoa, koska yleensä mä laitan se kiinni tai lepotilaa. Mä sain se striimi alas ehkä noin kuudes, seitsemäs minuutissa. Että mä kerkesin reagoimaan tosi nopeasti tähän asiaan. Mutta jos tämä olisi tapahtunut yöllä, niin damn. Siellä olisi Dogecoin-livet pyörinyt varmaan 4-5 tuntia. Ja sitten tota, Uh, mulla on puhelin aina äänettömällä yöllä, että kukaan näistä tyypeistä ei ole saanut mua kiinni. Niin tois ollut aika aamunen setti. Mutta onneksi selvisi säikähdyksellä. stressitasot meni katosta niin sanotusti läpi. Ja nyt tässä ollaan kuva kuvaamassa tätä lyhyttä klippiä teille. Tosiaan sen verran, että mulla oli tällaiset lisäosat asennettuna Chromessa kuin With IQ ja Adblocker. Et en sitten tiedä, että liittyykö nämä jollain tavalla tähän asiaan. Mä katoin ihan just imus hakkerointivideon myös uudestaan itse asiassa tänään, koska halusin katsoa, että mitä he oli tehnyt, että he estää sen hakkeroinnin jatkossa. Niin muistin, että mulla oli ollut nämä samat lisäosat. Ja tietenkään ne ei oo enää, koska mä resetoin tämän mun koneen. Mut kiitos kaikille, jotka supportas, äh, supporttas, laittoviesti, soitti, Öö, oli muutenkin sille tuken tässä näin. Olisi voinut käydä pahemmin, sanotaan näin. Olisi voinut käydä paljon pahemmin. Onneksi nopea reagointi oli se syy siihen, että mitään pahempaa ei kerennyt tapahtua. Kiitos kaikille, jotka oli messissä tässä videossa. Ja nähdään taas ensi kerralla. Peace out.